Syksy Suomessa on kuin hiljainen sinfonia, jossa luonto ja ihmiset löytävät rauhan. Pimeys laskeutuu aikaisin ja sade rummuttaa ikkunalautoja, luoden rauhoittavan taustamusiikin. Metsät ja pellot peittyvät kosteaan sumuun, ja puiden lehdet vaihtavat väriä ennen kuin ne putoavat maahan, muodostaen pehmeän maton. Luonto valmistautuu lepoon. Eläimet keräävät viimeiset talvivarastonsa ja järvet hiljenevät, kun kalat vetäytyvät syvemmälle. Ihmiset hidastavat tahtiaan, nauttien kodin lämmöstä ja kynttilöiden valosta. Kiireetön tunnelma valtaa arjen, ja aikaa löytyy enemmän perheelle ja ystäville. Syksyn pimeys ja sade eivät ole pelkästään synkkiä, ne tarjoavat mahdollisuuden pysähtyä ja hengittää syvään. Se on aikaa, jolloin voi kääriytyä vilttiin, lukea hyvää kirjaa ja nauttia kuumasta juomasta. Syksy Suomessa on kuin luonnon oma kehotus hidastaa ja nauttia pienistä hetkistä.